Moi! Ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinka se tehdään, voitaisiin nyt klassikko drinkki nimeltä Rob Roy. Rob Roy. Tämä on Rob Roy. Rob Roy oli siis skottilainen kansallissankari ja lainsuojaton. Ja käytännössä tämä on Manhattani tehtynä skottiviskiin. Mitään sen kummempaa eroa tässä ei ole. Katsotaan vähän, mitä siihen tulee. Näin tähän tälleen hassussa järjestyksessä, mutta angostura bittereitä tai appelsiinibittereitä, kumpaa löytyy. Scotti blendi. Voit käyttää Famous Grousea, Smoky Blackia. Valintojen maailma on aivan huikea. Mä käytän nyt Johnnie Walkerin Black Label, että se on 12-vuotias, niin tehdään vähän semmoinen mausteisempi, umfimpi tästä versiosta. Mutta jos kotoa löytyy vatkuusysiä, tehkää vaikka siihen. Tämä ei ole se ultimaattinen totuus, vaan tässä on todellakin paljon pelivaraa verrattuna sitten Manhattaniin. Sitten makeaa punaista vermuttia. Tämä on nyt tämmöinen liru, jonka olen tälleen nyt saanut näppärästi. Tämmöistä määrää ei kannattaisi todellakaan pitää kauhean kauan edes jääkaapissa. Tämä on nyt ehkä se heikoin lenkki. Vermuttidrinkkejä mä oon tehnytkin aika vähän, olette ehkä huomannut. Johtuen just siitä, kun sitä myydään alkossakin vain tämmöisissä litran pulloissa. Ja sitten sitä menee per drinkki, semmoinen 2 senttilitraa. Niin ei tässä nyt ihan 50 robroita tai manattaneja kaavitti juoda. Niin. Mutta katsotaan, tämä on siis makeutettu, väkevöity viini. Ja koristellaan. Klassinen koriste olisi maraschino-kirsikoita. Mulla ei ole niitä. Ja ne cocktail-kirsikatkin on vähän se niin ja näin. Mä käytän nyt tämmöistä appelsiinia. Otetaan siitä semmoinen kiehkura. Kiehkoja käytännön tapahtuu. Mä oon myös kattonut vähän näitä niin reseptejä, mikä on semmoinen hyvin pätevä, sanotaanko näin. Tästä on todella monta variaatiota myös määrällisesti, paljonko tulee viskiä, vermuttia. Ja mä oon nyt huomannut, että 6 senttiä viskiä. Eli 3. Ja sitten puhutaan 3/4 nesteunssista, eli se on 22 millilitraa, eli 2 senttilitraa olisi sitten vermuttia. Se on semmoinen, mihin mä oon törmännyt tosi paljon. Jossakin se on 6 senttiä tätä, 3 senttiä tätä. Tässäkin voi paljon kikkailla sitten, miten tykkää. Ja sitten Rob Roy on lähtökohtaisesti makea, niin kuin Manhattanissakin. Jos pyydetään täydellistä, sitten tulisi täydellistä roproita, sitten tulisi vielä kuivaa vermuttia, mutta ei me semmoisen voi tekemään. Eli 3/4 nesteunssia, eli 22 millilitraa, eli 2 senttilitraa makeata vermuttia. Ihan tommosen niin kuin yksi pykälän saadaan lisää. Suomessa tehtynä tämä taisi aika höpölöpöä. 3/1 tai 4/1. No joo. Tämä on semmoinen Suomessa tehtävä sääli, että tämmöisiä kerrokunnan tehdään. Sitten bittereitä. Pari 3 dashia, kuinka mausteista haluaa. Sitten lisätään jäät ja hämmennetään. Mulla oli noin kunnon jääpalapihdit jäänyt Mikolle, joten kokeillaan näillä. Hyvä tuoksu kyllä on. Välissä voidaan maistaa. Balanssia. No siinä. Otetaan meidän jäähdytetty cocktail-lasi. Se on mitä pikkusen tuosta lämmetä, mutta... Vetosuus täynnä. Nyt maraschino-kirsikat toki olisi aivan upeita tässä, mutta otan nyt appelsiini.
Toivottavasti kameraankin tuli noin eteeriset öljyt, jotka purskahteli juoman päälle. Ja siitä. Soimat tahmassa. Yksi Rob Roy. Kiitoksia. Sitten. Kaipa mä tänne kuvataan niin kuin maistetaan. Mä en voi oikein toista tehdä tässä putkeen. Palataan pian. No niin, ollaan palattu kuvaussessiosta. Maistellaan sitten. En muista, milloin mä olisin viimeksi tämmöistä tämän tyyppistä drinkkiä maistanut. Sen verran pakko sanoa, tää on nyt siinä mielessä aika ehkä legenda, ehkä henkilökohtaisesti tämmönen tärkeä drinkki. Mä olisin kerran aikaisemmin tehnyt, mutta se ensimmäinen kerta, no jos ette nyt ole tiennyt, mä oon tuo ylilaulan siellä ruokapuolella, missä cocktailblogia on pitänyt. Ja sen ihan väärin muista, se ihan ensimmäinen viesti, jolloin mä niin aloitin niin koko tämän cocktail-hommini siellä, niin olisiko ollut 2013 pintaan, niin siinä oli aloituskuvassa Rob Roy tehtynä semmoisen viini, semmoisen niin aromilasiin. No cocktail-kirjassa, kun mun vanhin veli otti siitä silloin kuvan. Ja joo, siitä on kyllä haastanut 4 vuotta aikaa ja mä silloin tein sen. Ja se oli vähän semmoinen, joka niinku, silloin mä aloitin sitten sen cocktail-sarjan saakan poikkeuksena parilankaa siinä välissä. Mut ei mitään. We've come a long way. Hyvä tuoksu. Nyt löytyy umfia. Tää Black Label on aika, sanotaan niin kuin blendiksi, jopa 20-vuotiaaksi blendiksi, aika tiukka. Nyt kun saatu vähän vermutista makeutta, jää sulaa. Todella pitkä maku. Jos tykkää tämmöistä mausteisista lyhyistä drinkeistä, näitä kauhean monta en pystyisi juomaan putkeen. Tässä on oikeasti aika tiukka palkku. Mutta silti sanotaan, että jälkipolttoa ei, niin tulisi, ei tai ei tulekaan. Anta jostakin seuraavalla kerralla, että siihen pyritään kokeilla käytän jotain Smoky Blackia tai niin kuin nuorta blendiä, vatkuusysiä tai Grantsia tai joku Highland metsäeläin. Varmasti tulokset osaa on erilaisia. Sitten toki sanottakoon, enkä edes puolustuksekseni, niin vermutin tuoreus vaikuttaa ihan varmasti myös asiaan. Tämä on kieltämättä ihan hauska variaatio tuolle Manhattanille, mitä mä yleensä tykkään, niin kun, tai yksi mun lempidrinkkejä, niin ei ole läheskään niin makea. Kyllä. Kiitoksia. En se minä ollut.